Oikein lämpimästi tervetuloa. Täällä on terassilla tällä hetkellä, siis meidän omalla terassilla, niin lämpötila on jossain tuolla 25 ja 27 asteen kieppeillä. Ja ajattelin tehdä tästä tämmöisen, tai oikeastaan vaimolta tuli idea, että rupen esittelemään tätä tonttia vähän sen, millainen tämä oikein on. Tässähän olen nyt just katoksessa, joka tulee jäämään tänne seuraavalle asukkaalle. Eli tuossa on tämmöinen 4x3-metrinen iso katos ja sitten muutamia tuoleja myöskin. Ja sitten kohta katsotaan vähän se, mitä on kasvihuone, minkälaista puustoa täällä on. Ja tuossa taustalla näkyykin tuo jättimäinen allas. Ja mä käännän nyt sitten niihin päin ja selostan täältä toiselta puolelta. Eli lähdetään tästä altaasta liikkeelle. Siinähän on nyt aurinkopeite päällä. Ja syystä, että täällä on lämmitin lämmittämässä, eli ilmavesilämpöpumppu. Ja se on nyt nostanut 14-15 asteesta, niin lämpötila on aina tonne 19 ja vähän ylikin. Altaaseen kuuluu olennaisena osana tää noin tonnin maksava robottiimuri, eli tuosta se käynnistetään, tässä on sen johto ja se on nyt tuolla alhaalla. Mä otan jossain vaiheessa sen esille ja näytän, miten se toimii. Ja sitten täällä on tämmöinen varaletku, jolla voidaan myöskin imuroida sitä. Terassi on yksi salon suurimpia, näin mä itse kuvittelen sen ainakin. Ja uima-alas saattaa olla salon suurin yksityinen, eli sen pituus on 10,5 metriä ja leveys on 5,5 metriä. Ja kaikenlaista tekemistä täällä tietysti riittää vielä ja tehdään koko ajan. Nyt mä näytän ihan ensimmäiseksi vähän sen, miten mä oon kunnostanut. Toi on vielä kesken, toi maa tossa, siinä on huikea hieno ravinteikas maaperä. Sinne mä istutan jotain, tässä vieressä on kohta alkamassa kukkia. Koristeomenapuu. Siinä oli ensimmäinen mustaherukkapensas. Ja sitten täällä on hyvin suojattuna tässä ja laitettuna kaikenlaiset suojukset tonne, että rikkaruohot ei pääse, niin karviainen, tummankarviainen. Ja sitten on yksi kappale näitä mustaherukkoita. Ja sitten on tämä saski, eikö mikä tämän nimi nyt taas olikaan, joo, saskatooni. Ja sitten päärynäpuu on lähes täydessä kukassa. Ei ihan vielä täydessä, siinä tulee vähän enemmänkin vielä kukkia ja muutamia lisätaimia tuossa. Ja sitten täällä on karukka ja senkin alustamme on tuossa käsitellyt. Sitten on vielä tässä samassa yhteydessä niin on kolme mustaherukkapensasta ja sitten hevoskastan ja puu tulollaan. Ja sitten tässä vieressä on purppuratuomi, hyvin vanha, varmaan 35 vuotta vanha. Ja tämä purppuratuomi taas on erittäin erikoinen siinä mielessä, että se on maailman ainoa purppuratuomi tai ainoa käänteisen jalostuksen tuote. Eli mä oon itse jalostanut sen käänteisesti niin, että siinä on valkoisia oksia, eli valkoisen tuomen oksia. Ne pikkusen tuppaa värjäytymään, mutta niitä on pari oksaa tossa ja ne mä oon säilyttänyt siellä. Ja sitten omenapuita. Tässä on melba. Loppukesän omenapuita. Ja tässä uusin tulokas, eli persikka Maira. Tuossa on sen tekstiä vähän sen. Ja tää kukkii juuri parhaillaan. Ja sitten mennään tästä näitä portaita ylös tänne ylemmäksi nurmikolle, lähinurmikolle. Ja täällä on sitten aprikoosi Tiina. Ja
tuossa sen kyltti ja sillekin mä oon tehnyt tommosen pedin. Ja tänne pitäisi tulla kanssa ehkä kymmenkunta hedelmää, saa nähdä onnistuuko. Eli uusi asukas saa ne käyttöönsä, jos kerkee muuttamaan tänne ennen syksyä. Ja mitäs muuta, täällä on tämmöistä pientä projektia menossa, eli tässä putsaan näitä tienoita. Ruohot levinnyt ja rikkaruohot levinnyt, niin hiukan niitä. Tässä on valkea kuulas, joka ei vielä kuki. Täältä meinasin mennä päin noita nuppuja tossa. Ja nämä on, suurin osa omenapuista on oikein hyvin hoidettu. Ensimmäinen nuppu kukka on auennut näköjään täällä. Itse vähän on piilossa. Ja sitten meillä on tässä, äsken taisin mainita jo tämän katoksen, 4x3 metrin erittäin tukeva katos. Tää jää tänne. Ja tässä on tämmöiset tuhtitolpat. Ja tää keväisin aina kasataan tänne. Ja siellä on näköjään pikkusen annosta tossa. Täällä on todellakin niin verhoja ja sitten täällä on semmonen paksu tolppa, ei mikään pikkutolppa ollenkaan. Ja täällä on yksi ja juna menee. Tossa menee juna, ne ei yleensä häiritse. Päinvastoin sitä ihmettelee, että mihin ne junat on kadonnut. Tulppanit alkaa olla ohi, paitsi nämä valkoiset on tullut just tänne näköjään. Ja täällä on vähän tätä projektia. Tuossa on ainoa punaherukka pensas. Ja sitten tässä on tämmöinen, toi on se punaherukka pensas. Ja sitten tässä on tämmöinen puroprojekti, joka on nyt tossa vaiheessa. Ja omenapuista, niin tuolla on loobo, eli talviomena. Tässä on nurmikko leikkaamatta ihan noitten skillojen takia. Täällä loopo aloittaa valtaisan kukinnan. Täällä on aivan huikeasti. Näistä joutuu paljon ottamaan pois. Täällä on ihan hurja määrä nuppuja. Ihan käsittämätön määrä nuppuja. Täytyy ottaa vissiin valokuvaa niistä erikseen. Mennään tuonne kauemmaksi. Täälläkin mä oon käsitellyt näitä pohjia. Ja tuossa kun näkyy nyt, jos toi kännykkä osaa tarkentaa, niin näkyy vähän noita hurjia nuppuja. Tässä on varmaan 1000 nuppua päällä täällä. Sitten siinä on Unkarin syreeni, aika valtava pensas sellainen.